sisältä lähtee sitten, oliko siellä Mats Ingman, mutta sitten vastaan kaksikko Kankaanpää sekä Martti Lähdesmäki. Aleksi Lähdesmäki hieman jää vielä tarkkailuasemiin tässä hommassa. Ja niin kuin muistetaan, tämä on luokan 4 ensimmäinen finaalilähtö, eli tämän lähdön jälkeen tämä luokka ajaa 2. Eikö Omi saanut sitä oikeaa linjaa? Lähtöä ja molemmat lähdöt ovat finaalilähtöä tällä heti luokalla. Tulevissa tarjolla. Ja Martti Lähdesmäki tarraa saman tien kiinni tämän luokan ykkösen paikkaan. Ja numerolla 5, Aleksi Lähdesmäki, poika on jalla 5 tässä vaiheessa. Jokiksen puolella tosiaan paremminkin saavutuksia Aleksilla on. Ja tämä viikonlopun tarkoitus, se on voittaa isä. Ja kun ei tässä menoa katselee, niin jos Aleksi ajattelee, että meinaa tänään voittaa isä, niin tarkoittaa tavallisesti, että Aleksi voittaa tämän luokan, mutta ei mennä asioiden edelle. Martti Lähdesmäki lentää tässä vaiheessa lentoa yhteistyökumppaneina. Aleksilla on Reikas Lähdesmäki Oy, Reikas Hetti, A Sport sekä Munamies. Tomi Kankaanpää tiukasti kakkospaikalla. Golfillaan enempi vähempi ryttyjä ja pyttyjä on aiemmin tullut. Tänä viikonloppuna tarkoituksena on vetää jälleen kovaa korkealta. Tarkoitus olisi nukkua yöä eikä korjata autoa. Nyt se tulee Lähdesmäen ohitte. Ei varmasti maanantaina kisalla. Tämä on Kankaanpää on säästänyt mustetta ja säästää nyt sitten myös siitä, että ottaa ykköspaikan vai ottaako Lähdesmäki, ajautuu hieman leveäksi ja näin Tomi Kankaanpää ottaa tuon ykköspaikan haltuunsa. Ja nyt saadaan kova taistelu. Saadaan todella kova taistelu tuossa tämän luokan ykköspaikassa. Lähdesmäki vastaa saman tien, ottaa sisälinjan ja haastaa Kankaanpään ja Lähdesmäki tulee tässä vaiheessa sitten ottaa jälkeen tuon ykköspaikan ja kyllä on raakaa tuo taistelu. Kankaanpään Paape, Pumma, Masakon, Topin auto, Lapse Oy, Olli Viimäki, EP Katsotus, Martti, IT Alomera, IA Teippi ja IV Talon Tekniikka Kankaanpäällä tutkijoina. Jesse Mäntylä, missä sun Mäntylä ennen, Mäntylä joutuu vetämään pyykkeen kehää. Ilmeisesti näin on paljon käynyt 3 kertaa matkaa maaliin ja Lähdesmäki paikalle. Koko kärkikolmikko on aivan yhdessä nipussa. Jesse Mäntylä tutkijoina kauhean laatu. Leipurit Oy, KMT, Motorexu, Montes sekä AT Huolto. Sami Laurila, numerolla 63. Siinä Aleksi Lähdesmäen perässä. Toivottavasti ei mene koko yön pajalla kertoo. Laurila, Autocenter, Pietarsaari, FMF Service, Lentokoneet, G-Rengas, AV Pushine Oy, Reflex Keittiöt tukijoina. Jarmo Heikkinen on tuolla 4. paikalla, Demari 325, Kaisu Sora Oy, Valtamon varalta, Metallityö Härkönen, Petterin tilipalvelu Jouni Korhonen, IRC Pluskon Oy tukijoina. Ja kyllä on kovaa taistelua. Martti Lähdesmäki vielä etkaa. Lähdesmäki kautta paremminkin tuolta rallin puolelta. No, viime viikonloppuna Lähdesmäki tosiaan oli tämän Tomin kone. Tomille ei käy auto enää kunnolla, se sai tuossa vettä koneeseen. Peileihin, koska siinä on sitten Ingman aivan, oliko Ingman vaan Jarmo Heikkinen tai se on katsomaan, että saadaan jälleen numerot näkyviin, kuka siinä valkoisella DM:llä sitten kone tuossa perätuksessa kiinni. Ei tukehtunut kone missä. Martti Lähdesmäki. Joo, se taas sama vika mikä viime kisassa. Eikö ei se kulje enää, se röpöttää vaan. Ja sitten on Kankaanpäällä ongelmia. Harmin paikka. Martti Lähdesmäki siirtyy kärkeen kakkospaikalla. Vaasan Urheilu on todellinen matse. Ingman lähtee haastamaan sitten Lähdesmäkiä. Ja Kankaanpään ajoituksessa on ongelmia. Sieltä röpötystä kuuluu, kun Mats Ingman yrittää hakea ykköspaikkaa. Eikä vain yritä, vaan vaasalaiskuljettaja ottaa tuon ykköspaikan. Martti Lähdesmäki kakkosena. 3. paikalla, oliko 3. paikalla sitten Jarmo Heikkinen. Katsotaan jälleen, kun saadaan numeroita näkyviin sekoilemaan nämä valkoiset pemarit sitten menneen. Mulle se on varma juttu se. Martti Lähdesmäki kakkospaikalla Kankaanpäälle tuli ongelmia. Valitettavasti oli huikea hieno taistelu ykköspaikasta. Onneksi ei oo niin onneksi ei oo. No saa nähdä, saako se pidettyä 4. paikan. Todellinen ruulipahi ja Lähdönen voittaa. Vaasan Urheilu edelleen Mats Ingman kakkospaikan ottaa. 2-1 Martti Lähdesmäki Autoliitto-Härmästä. 3. paikalle Jarmo Heikkinen. Ja 4. paikalle sitten Käytti Häiriöisellä golfillaan. Hyvän taistelun tarjonnut Tomi Kankaanpää.
hyppä kiakka. Näin luokan 4 ensimmäinen lähtö saatiin sitten pakettiin. Pääsikö